Tässä meditaatiossa sukelletaan syvään mielen maailmoihin ja huomataan, että se mitä meissä on ja mitä me ollaan kuviteltu, niin ei välttämättä pidä aina paikkaansa. Ota hyvä asento, semmoinen missä jaksat olla ja rentoutua ja missä olet turvassa. Laita peitto päälle, jos siltä tuntuu, ja villasukat jalkaan ja katso, että jokainen lihas saa siinä maata oikein mukava rennosti, tai jos istut, niin siinä on tosi hyvä olla. Aloita hengittämään sisään. Ja kun hengität, niin kiinnistä sitä tunnetta, miten ihana on oikeasti hengittää. Hengität sisään, niin ajattele, että jotain ihanaa tulee sisään ja jotain lähtee pois. Mikä mahtava tilaisuus hengittää. Joka kerta kun hengität, niin ota semmoinen kiitollinen asenne siihen, että tämäkin hengitys tässä ja nyt. Ilman sitä olisi aika lailla erilaiset oltavat, ja ilman sitä tämä elämä ei jatkuisi. Miksi ei siis olisi kiitollinen jokaisesta hengityksestä? Hengitä sisään sillä tavalla, että se on vähän normaalia pidempi hengitys, ja pidä pieni tauko, kun se hengitys on huipussaan. Ja sen jälkeen pikkaisen pidempi uloshengitys. Vaikka 4 laski. 1, 4. Sisään 1, 2, 3. Tauko. Ulos 1, 2, 3. Jatka tätä hengitysmallia vähän aikaa ja huomaa, että keho alkaa rauhoittumaan pikkuhiljaa enemmän ja enemmän. Olet turvassa, ei ole minnekään kiire. No ei tarvitse olla yhtään mitään kenellekään, ei edes itsellesi. Ja kun keho alkaa olla rauhallinen, hie katseesi, semmoinen sisäinen katse tuonne jalkapohjiin, ja sieltä voit skannailla vähän ylöspäin ja katsoa, että miltä sinä näytät sillä tavalla niin kuin ulkopuolisen silmin. Vähän niin kuin katselit itseäsi jostain vähän kauempaa, vaikka ylhäältä päin. Ja voit fiilistellä, että vitsi miten mahtavaa. Tämmöinen minä olen. Juuri tällainen. Ja juuri nyt ja tässä. Vie nyt katse takaisin
itseesi sisälle ja olet taas omassa kehossasi ja ala käymään läpi kehoasi sillä tavalla, että saat vähän näkyviin niitä asioita, mitä meillä on, mutta mitä me ei ehkä näytetä kenellekään. Vähän niin kuin tatuointeja, jotka ei näy. Meillä saattaa olla sellaisia ulkoisia arpia ja tosiaan tatuointeja ja kaiken näköisiä juttuja, jotka näkyy ulospäin, ja meillä on myös kaikkea muuta iho täynnä, kun me oikein keskitytään. Otetaan sellaiset vähän erilaiset lasit silmille, jotka näkee sen vähän niin kuin ihon taakse. Mitä se haluaa meille kertoa, mitä me ollaan tänne meidän kehomme, millaisia tarinoita, millaisia kuvia meidän kehossa on. Ja annetaan niiden tulla esille kerrankin. Voi olla kauniita kuvia, muistoja, videoita. Tai ne voi olla ikäviä, ahdistavia, lamaannuttavia juttuja. Mutta kaikki ne on pelkästään muistoja. Ja voi ottaa sellaisen asenteen, että tässä ja nyt olen turvassa ja mikään muisto, mikään ei oikeastaan minua voi vaikuttaa mitenkään. Voit olla kyyneleen pintaan tai jotain muuta, mutta minä olen tässä ja noin olen. Ja jossain kohtaa kehoa saattaa alkaa sellainen kihelmöinti ja saat tuntea, että okei, joku paikka kehossa haluaa näyttää nyt jonkun kuvan. Voit aloittaa vaikka oikeasta jalasta ja käydä läpi sitä mielessäsi. Voit ottaa sellaisen mielikuvituksellisen pensselin tai kynän tai mikä ikinä sulle sopiikin, mikä on se sinun juttu, valmiiksi siihen ja sillä tavalla mukavasti sillä pensselin päällä niin vähän hipsuttaa sitä sinun jalkaa ja huomata, että hei, sieltä itse asiassa alkaa tullakin esille jotakin, joku muisto, joku kuva. Ja voit fiilistellä sitä, että mikä sieltä paljastuu. Vähän niin kuin arkeologi tai paleontologi etsiskelee pinnan alta kivistä jotain dinosaurusten luita tai jotain muista, niin me etsimme sitä aitoa kuvaa, mitä siellä on. Ehkä jotain tatuointia tai muuta. Kun pikkusen sitä hivelee, sitä säärtä, niin sieltä saattaa tulla joku kuva esiin. Ja tosiaan se kuva voi olla ihan minkälaista vaan. Onneksi meillä on se pensseli siinä vieressä. Jos se kuva on esimerkiksi minulla tuolla oikeassa akillesjänteessä on sellainen arpi, puisto. Ja kun mä heitän tässä pensselillä niin sivelle, niin sieltä tulee
esille koripallokenttä ja kaikki ne ihmiset ja minä siinä ryntäämässä pallon perään ja se ääni, kun se akillesjäte nopsahtaa poikki ja kuinka minua viedään sitten siihen viereiseen järveen kylmään veteen, että se jalka ei menisi kovin pahasti huonompaa suuntaan. Sinua saattaa tulla jotain aivan muuta. Mutta sinulla on se pensseli. Jokaisessa meissä on paljon muistoja ja jokaisessa niistä muistossa on jonkinnäköinen tunnelataus. Ja sillä pensselillä voi, sen nimi on positiivinen pensseli, niin sillä voit katsoa, että mitä tapahtuu, kun sitä kuvaa vähän voi muokata. Jos se irvistää kivusta niin kuin minulla, niin voi piirtää siihen päälle vähän hymyilevän naaman. Ja vaikka se muisto olisi kuinka ikävä, negatiivinen tahansa, niin sitä löytyy jotain. Ei tarvitse miettiä tai selitystä, että no sen ja tämän takia minä nyt tässä hymyilen, vaan sinne voi laittaa vaan semmoista positiivista kipaa sinne. Ja kiitollisuutta siitä, että on ollut sinäkin päivänä ilossa. Se asia, että me ollaan joskus koettu jotakin, niin on jättänyt jäljen, mutta se ei päde enää tässä ja nyt. Se on mennyttä. Ja ainoa mitä se voi antaa meille on jonkun tunteen, jonkun muiston. Mutta meillä on mahdollisuus muuttaa sitä tunnetta ja muistaa vähän mukavammaksi. Noin. Se on valmis. Minä hymyilen ja jatkan matkaa seuraavaan kuvaan. Sen jälkeen jatketaan matkaa etureitteen jalkaa pitkin ylöspäin ja katsellaan, että mitä sieltä oikein löytyy. Se voi olla ihan mitä ikinä onkaan. Ja voit niitä kuvia, pieniä tai isoja, niin voit niitä fiilistellä ja muokkailla sillä tavalla, että niissä on semmoinen positiivinen fiilis. Nyt on oikea jalka käyty läpi, sitten siirrytään vasempaan ja myös omaan tahtiin hapsutellaan tai silitellään tai sipsutellaan sitä jalkaa, jalkapohjaa, varpaita, kynsiä. Ne voi myös ottaa ja vähän maalaa niitä kynsiä ja tehdä ihan minkälaisia koristeita vaan. Voi olla vaikka niitä tatuointeja, joita koskaan ei ehkä ole ollut. Tai jos joku tatuointi on semmoinen, mitä haluaa muuttaa, niin täällä se onnistuu. Etene säärtä ja polvea pitkin ylöspäin etureisiin. Saavut lantioon ja siellä voi olla monenlaista tarinaa ja monenlaista tunnetta. Siinä pensselin toisessa päässä on sellainen terä, jolla voit sitten tarvittaessa, jos koet, että siellä
ihon alla oikein kuplii ja siellä joku haluaa päästä nousemaan, mutta se ei jotenkin pääse kulkemaan, niin siinä terällä voi pienen piilon sinne tehdä ja huomata, että hei, jotain lähti liikkeelle. Joku löysi nyt paikan, mistä sen paine voi purkautua. Ja sinnekin voi siellä toisella päällä taas sivellellä jonkun reitin, josta se energia ja se tunne pääsee kulkemaan paremmin, sulavammin eteenpäin. Voit ottaa jonkun, jos sulla on vaikka ollut ongelmia jonkun sisäelimen tai joku ihottuva tai joku muu, niin voit ottaa sen pensselin ja sillä se on myös hyvin parantava pensseli, niin voit sillä käydä läpi sen kohdan ja ajatella, että hei, tämä tekee sille hyvää. Ja voit maalata sille vaikka hymyilevän suun ja ajatella iloisia asioita. Se tekee sille hyvää. Se tekee sinulle myös hyvää. Joku sisäeli saattaa olla vähän yli rasittunut vaikka maksa, niin sitä voi olla rakkaudellisella intentiolla vähän silittää ja sanoa, että kiitos hei, kun jaksat. Vaikka vähän välillä tuntuukin raskalta. Tässä sinulle iloa ja voimia tähän hetkeen. Navalle voi antaa sellainen pienen koristelun sinne. Ja ne koristeet voi olla sellaisia, mitä et ole ikinä nähnyt, vaikka egyptiläisiä hieroglyfejä tai ihan mitä vaan. Tämä on sinun mahdollisuus myös kiittää kehoasi. Kylkiluille voi antaa kiitoksen ja laittaa sinne pikkuisen vaikka väriä. Kiitos kun jaksatte pitää huolta, suojata. Keuhkoille, mikä työ heillä onkaan, tai sydämelle. Vähän väriä päivään, vähän väriä hetkeen. Ja kaikille luille ja kaikille. Ja iholle myös. Voit käydä läpi toisen käden. Vasemman käden ja maalailla sinne oman näköisiä merkkejä. Ja samalla tunnistaa, tulee jotain värejä tai kuvioita muutenkin mieleen. Ne saattaa näkyä siinä, vaikka silmät on kiinni, niin siinä edessäsi jollain tavalla. Muotoina tai väripalloina tai väreitä ja mitä vaan. Sen jälkeen siirry oikeaan käteen. Ja samalla tavalla. Nyt on mahdollisuus kiittää sitä kaikessa siitä, mitä se on tehnyt väsymättä ja miten iloista kuin se siinä. Ja suurimmalla osalla saa olla. Ja miten kaunis se on joka puolella. Solisluille pieni hipaisu ja samoin kurkun päälle, ruokatorvelle ja poskille voit ajatella, että se oikein ihanasti saa kaikki solut
hykertelemään innosta ja pysymään valppaina ja iloisina. Posket ja leukaperät. Joku kohta saattaa olla semmoinen jäykkä, esimerkiksi leukaperät, niin niille voi antaa semmoista. Kiitos siitä, kun välillä vähän jäkitättäkin, mutta nyt tällä hetkellä on. Ottaa rennosti, tässä ei ole mitään jännitettävää juuri tällä hetkellä. Voitte sitten jatkaa myöhemmin, mutta tässä jos tekisittekin hetken aikaa asiat toisin. Tässä on teille tämmöinen mukava, ihana päivän väri kielelle. Kielikin on väsymätön. Se jaksaa, mutta välillä sekin tarvitsee hieman lepoa ja palautumista. Huulet. Nyt on aika varjata vaikka huulet jollain kivalla värillä, vaikka vähän häpeä sanoikin, että tää on aivan tyhmää, mutta sinne häpeällekin voi laittaa vaan pienen sipailun sitä kiitollisuutta ja leikkisyyttä, mitä me olemme täältä, mutta olemme piilottaneet itseltämme ja toisiltaan. Silmiin terävyyttä ja rakkautta. Minulla on niitä. Elämä on hyvin erilaista. Ja otsakin hyvin usein rypistyy ja ottaa sen huolen ja muun, mutta ne rypyt voi pistää piiloon ja tuntea, kuinka ne tasoittuu. Ja kuinka samalla päänahka ja muu ja hiuksetkin iloitsee siitä, että saa olla tämän hetken rauhassa ja iloissa. Aivot. Voi testata, miltä tuntuu, kun laittaa sitten vähän värejä, vaikka punaista tai sinistä, mikä ikinä tuntuukin siitä. Ja se väri saattaa sieltä aivoista aika nopeasti, jos se on semmoinen, kuvittelet semmoisen vesiliukoisen, niin se saattaa väreillä sun koko ihon, vaikka sitä sinisellä. Ja voit fiilistellä, että miltä se tuntuu. Miltä se energia tuntuu. Takaraivoon vielä. Jokainen kohtaaminen se kaipaa sen välillä semmoista positiivista siveltelyä. Ja jokaisen hiuksen tyngä, jos semmoista sattuu vielä kasvamaan, niin että kiitos kun se olette siellä ja kaunistatte minua. Kiitos. Ja nyt, tai sitten kun se on se sinun prosessi valmis, niin voit mennä katsomaan itseäsi taas sitä kauempaa niin kuin siinä alussa ja katsoa, että miltä näytät. Ja miltä ikinä näytätkin, niin näytät ihanalta. Voit sanoa sen itsellesi ääneen, näytän ihanalta, komealta, mahtavalta, iloisalta. Ja hymyile hieman. Hymyile sille taideteokselle, minkä tänään oli tällä hetkellä teit tekemässä. Fiilistele niitä kaikkia kuvia ja tatuointeja, joita voi siellä kehossasi ympärillä olla ja tunne, miten ne sykkii, miten ne elää, miten
miten ne iloitsee. Huomaat, miten koko kehosi on pikkuisen semmoisessa ilon asennossa. Suu pienessä hymyssä ja silmät tuikkii ja otsa on sileä ja tuntuu kuin kehossa olisi jonkinnäköistä niin kuin kielmöintiä ja iloa enemmän kuin mitä normaalisti. Ja ota se sivellin ja tähän aikaan fiilistele jonkinnäköistä kohtaa kehossa. Semmoista, mitä voisit sitten, mihin sä yletyt kädelläsi sitten niin kuin helposti. Ja piirrä sinne semmoinen nappi. Semmoinen nappi, että kun sitä painat, niin kaikki ilo ja kaikki tämä fiilis tulee esille. Nyt voit laittaa sen siveltimen vähän sivuun ja ottaa sen kohdan kehossasi ja painaa sitä hetken aikaa. Ihan sillä tavalla, ei kovasti, mutta sillä tavalla, että siinä on paine. Painat sitä ja samalla imet kaikkea sitä fiilistä ja iloa siihen kohtaan. Paina vielä hetken aikaa. Vielä. Ja voit vielä oikein ekstra iloita tästä hetkestä. Tuo kaikki se ilo siinä yhteen kohtaan. Ja nyt voit päästä irti. Se kohta on hyvä pitää mielessä, nimittäin siitä, kun joku kerran tuntuu siltä, että haluaa vähän tuoda iloa elämään, niin ei muuta kuin painat siitä yhden kerran, niin tämä ilo ja muu tulee sinulle muistossa takaisin. Ja muista painaa sitä aina säännöllisesti, nimittäin mitä enemmän sä painat, niin sen enemmän keho se muistaa. Ja sen enemmän elämä on jonkin verran iloisempaa, ihanampaa, rakkaampaa. Ja jos sulla on joskus ystävä tai semmoinen joku ihminen kanssa, että välttämättä tule toimeen, niin voi tehdä niin, että ajattelet häntä ja painat samalla tuosta siitä napista. Ja ajattelet mukavia asioita hänestä ja muutaman kerran kun olet tehnyt sen, niin saat huomata, että monennäköistä muutosta tapahtuu hänenkin käytöksessään. Kannattaa testata. Sen jälkeen on aika ottaa se sivelin ja tehdä vielä viimeiset kiehkurat tähän kehoosi. Ja huomata samalla, että millainen olo on, kun koskettaa. Nyt voit koskettaa ihan omalla kädellä, ei edes siveltimen voit laittaa sivuun. Voit koskettaa omaa otsaasi tai nenääsi tai jotain kohtaa kehossa ja todeta, että se tuntuu pikkasen erilaiselta. Voit sanoa itsellesi, että vitsi miten hienoa, että olen juuri tällainen.
juuri tässä hetkessä. Juuri oma uniikki itseni. Ota tämä kiitollisuus mukaan, kun tunnet, että käsi ja varpaat ja muut alkaa pikkuhiljaa heräilemään ja jalka terät alkaa pyörimään ja polvi alkaa pikkusen etsiskelemään tätä päivää ja tätä hetkeä ja lantio alkaa ehkä pikkasen nykimään ja sieltä aukotella ja pyöritellä käsiä ja vartaloa ja tuoda itsesi tähän hetkeen. Avata silmät ja olla taas tässä hetkessä. Vähän eri tavalla kuin mitä vielä hetki sitten. Kiitos ja ihanaa päivää.